Vielä yksi näyttely avattiin Petroskuissa, tällä kertaa lasten musiikki- ja kuorokoulun tiloissa. Onnistuimme tutustumaan siihen ja sen tekijään, valokuvaaja Kirill Ognevin. Lisää aiheesta saatte tietää seuraavasta jutusta. Valokuvaaja Kirill Ognev esitti omia töitään viimeisten vuosien varrelta. Tästä syystä näyttely sai nimen Lyhyesti kaikesta. Siinä on esillä maisemia konserteissa ja teatteriesityksissä otettuja valokuvia. Katsoja voi tutustua myös valokuvaajan ensimmäisiin kameroihin ja nähdä muitakin eri aiheisia valokuvia. Haluan välittää katsojalle mielialaa, jota sain eri konserteissa. Haluan myös näyttää luontomme kauneutta. Ja muutenkin haluan sanoa valokuvieni kautta, että elämä jatkuu mistään vaikeuksista huolimatta. Toivottavasti valokuvani tuovat iloa jokaiselle katsojalle. Kirill Ognev on omistanut tämän valokuvanäyttelyn lasten musiikki- ja kuorokoululle, joka täyttää tänä vuonna 55 vuotta. Itse valokuvaaja päätti tämän koulun muuten 35 vuotta sitten. Haluan sanoa Kirillistä, että hän on minun ensimmäisiä oppilaita. Näinä vuosina meillä on ollut hyvät välit. Luulen, että hänen valokuvausharrastuksensa luovuus on peräisin muun muassa tässä koulussa saadusta musiikkikoulutuksesta. Sehän kehittää ihmistä monipuolisesti. Olen iloinen, että musiikkikoulun ja Kirillin yhteistyö on jatkunut monia vuosia. Valokuvaajan perheenjäsenet kannustavat Kirillin harrastusta ja tietävät jo etukäteen, että jokainen hänen ottamansa kuva varmasti tulee hyväksi. Kun ne tahto lähtemme, tuotta ylen puoksu ottaa kerralla fotoaparaatan. Kun se näkyy, mitä tahto chomua, hei luodi fotopiirustukset.